tässä taas. Mä muistan joskus, kun olin koulussa, niin opettaja hieman käsitteli sitä, että miten ruokahuolto voi olla, joutuu hemmetinmoiseen rasituksen alaisuuteen. Se sanoo, että kasvavan ihmismäärän ja väestöräjähdyksen ja nuorisopullistuman takia, niin ensimmäisiä nälkämellakoita, siis isossa mittakaavassa monessa maissa, alkaisi näkyä 2020-luvulla. No, kai me virallisesti nyt ollaan siinä. Tässä alkaa merkkejä olla, että homma voi lähteä pahasti käsistä. Etupäässä tämä covid-epidemia, sehän lähti nyt Kiinasta liikkeelle. No, vaikka Kiinakaan yrittää väittää, että se tuotiin kai Yhdysvaltain armeija toisen sinne. No, uskoko, sehän on tietenkin luotettava. Mutta se lähti siitä sitten leviämään, ja kiinalaisen uuden vuoden aikana ihmiset lähti maan sisällä liikkeelle ja myös ulkomaille. Ja tätä ei sitten estetty, ja se pääsi sitä aika moneen paikkaan. Italialaiset tuntee sen nyt nahoissaan siinä sinänsä, ja nyt se on Etelä-Euroopassa muuallekin levinnyt aika merkittävästi. Ja niin kuin huomatta, kaikki terveydenhoitojärjestelmä on melko sen rasituksen alla sinänsä. Mutta nyt se on vähän päässyt kiertelemään laajemmalle. Niin kuin on pelännyt, no nyt se on alkanut päästä Etelä-Amerikkaan, Afrikkaan ja Aasiaan suurelta osin. Maihin, jotka on köyhiä, eivätkä niin kehittyneitä, joilta puuttuu perusterveydenhoitojärjestelmää tai muita lääkäreitä vähän suhteessa väkilukuun, samoin laitteistoja, resursseja ynnä muita vastaavaa, eikä ole varallisuutta. Mitä luulette silloin tapahtuvan? No, jos katsotaan mitä Suomessa ollaan tehty. Meillä laitetaan karanteeneja, laitetaan kiinni paikkoja ja muita julkisia tapaamisia, yrityksiä pistetään kiinni. Suomi selviää tässä, no selviää kumminkin jollain tavalla, ehkä vähemmällä osumilla, ehkä vähän enemmän. Mutta mailla, joilla on heikot mahdollisuudet, ja tilanne on huono. Niin kuin mä puhuin Intian tapauksessa, mutta myös muissa maissa, esimerkiksi Filippiineillä, niin ollaan hemmetin huolissaan siinä, miten ihmiset maissa, jossa on valtavia slummialueita, jossa iso osa ihmisiä asuu köyhyydessä, tai kädestä suuhun periaatteella ihan täysin, jos sä teet töitä päivällä, niin sä syöt illalla. Mitä tehdään, kun työtä ei enää ole, eikä ole asiakkaita tai muuta vastaavaa? Ja maassa, jossa no, ei ole mitään perusjärjestelmiä. No, sä näet nälkä. Ja jos tää alkaa jatkua pitkään, enkä nyt tarkoita niinku päivä pari, ihminen kestää sen verran paastoa sinänsä, no, ainakin suurin osa. Mutta jos se jatkuu viikkoja, tai sanotaan viikon, miten sen meni? Onko se ihminen nyt 9 aterian päässä barbarismista? No, on se 3 päivää kai sinänsä. Tai no, venytetään nyt siihen viikkoon sitten. Siinä vaiheessa alkaa tulla ongelmia. Intiassa jo nähdään sitä, että ruokahuolto alkaa olla rasituksen alaisena, kun osavaltioiden rajojen yli ei välttämättä tule, jos karanteeneja on, ja osavaltiot haluaa, että hei, meidän täytyy pitää ruokaa jossain määrin. Ja muuta, kun ihmisillä ei töitä ja muuta, millä me ruokita, mistä me saadaan varallisuus antaa sitä, kaikki maksaa jostain. Talous on pysähtynyt. Ja tämä ainakin hidastunut niin merkittävästi. Ihmisillä ei ole varaa ruokaan. Ja sinne alkaa tulla, no, tietenkin selviytymisväestöt alkaa iskeä. Siinä vaiheessa, kun on nälkää nähnyt useamman päivän, niin alkaa vähän katsoa, että mistä hemmetissä löytää ruokaa. Joo. Se alkaa mennä sinänsä vähän huolestuttavaa sinänsä. No, kuten aina useissa maissa, niin kuin Filippiinien tapauksessa katsoo, mitä Yle-artikkeli sanoi, että yleensä vähän rikkaat ja hyväosaiset on niin kuin päässyt sairaalaan sinänsä, että no, ne tietää mistä on ja niin poispäin, homma menee. Tässä se on se VIP-kohtelu sinänsä. No, eihän tässä nyt mitään maailmanhistoriassa mitään yllättävää ole. Ainahan rikkaammat ja mahtavammat, niillä on enemmän resursseja käytössä ja paremmat yhteydet ja niin päin pois. Normaali ihmisluonto, joten ne saa parempaa hoitoa tai muuta vastaavaa. Niin kuin sanoin, Venäjällä rikkaat hamstraa hengityskoneita ja jossain tapauksessa hoitohenkilökuntaa. Kyllä ne tietää, mistä tuuli puhaltaa. No. Mutta ne köyhät, kun ruoka loppuu, ne rupeaa käymään levottomiksi. Ja ne
rupeaa vähän etsimään niin ruokatilanteita. Luultavasti tässä vaiheessa alkaa, niin kuin, että mennään ruokakuljetuksia ja muihin ruvetaan vähän katsomaan tarpeeksi, tai kaupat ja muut ryöstellään. Niitä alkaa varmasti, en sinänsä yllätys yhtään, jossa niitä aletaan uutisissa vähän enemmän tulemaan. Muutamia tapauksia onkin jo ollut. Mutta isossa mittakaavassa, mitä sä teet? Se yhteiskunnan perustilanne alkaa mennä vähän ongelmalliseksi. Ja sitten tulee se tauti ja muuta. Ihmiset ei näe sitä köyhyä, ne rupeaa pakenemaan joka suuntaan. Armeija ja muita yrittää pistää karanteenia ja pitää niitä yllä. Okei, tulee pari perhettä. Sotilasyksikö pystyy pitämään heimenkään takaisin. He metin epämiellyttää, mutta luultavasti tekevät. Iltapäivällä tulee 3 perhettä. Okei, ne pystyy vielä se. Okei. Aamulla tulee 1000 verran niitä perheitä. Joo, se alkaa käydä vähän haastavemmaksi. Iltapäivällä voi olla 100 ihmistä. Joo, seuraavana päivänä, no, siinä alkaakin olla useampia satoja. Ylihuomenna 1000. Siinä alkaakin pikkusen ongelmalliseksi tulla. Tietenkin, jos ollaan tarpeeksi hemmetin kyynisiä, niin no, ne ampuu muutama, että muut pysyisi aisoissa. Sitä käytetään niin kuin kyynelkaasua tai muita vastaavia. Jos sillä on, ellei se levi koko maahan ja sitten niille tulee ongelmat, mistä hemmetistä saa välineistöä ja muuta. Hei, kyynelkaasua tarvii jostain saada, samoin ammuksia ja muita vastaavia. Ja siitähän tulee sitten hemmetinmoinen sotku. Ja siinä vaiheessa, jos köyhät, niin kuin Intiassakin useimmat vierastyöläiset, kun julkinen liikenne on seis, niin on palattava kotiseudulle, että ne pystyisi niin kuin maataloutta tai muista saamaan ruokaa. Mutta ongelma on niin kuin ruokahuolto. Nykyinen korkeatasoinen yhteiskunta lepää kehittyneen maatalouden varassa. Pystyykö maatalous tuottamaan niitä ruokaa? Useimmat maat on ruokahuollon tasolla, ne on hemmetimoisissa ongelmissa. Ne ei pysty tuottamaan ruokaa kansalle. Ja heidän on ostettava. Jossain tapauksessa nykymaailma pyrkii huolehtimaan, että okei, annetaan lahjoituksina ja muina ylijäämästä ruokaa. Ja annetaan ruokaa, että köyhät ei näkisi nälkää. Mitä tapahtuu, kun talous menee täysin sekas? Ja ei pystytä enää tukemaan kaikkialaista ruokaa koko maailmassa? Joo. Tämä ehkä kuukaudessa, ehkä parissa tapahtuu. Mutta jos se tämä jatkuu pandemia, niin ruokahuollon riskit alkaa kasvaa. Nytkin on näin jotain juttuja. Joissain tapauksissa Ruotsilla ruokahuolto on hieman heikommin, että se alkaa Suomelta pyytää lisää ruokaa. Joo, ja tämä tapahtuu Pohjoismaissa ja tässä vaiheessa. Mitä se on kesällä? Joo, elämme tosiaankin mielenkiintoisia aikoja. Joo, nyt odotellaan niitä pari ilmestyskirjan ratsastajaa, onko jo vähän pientä nopeaa vilautusta tehnyt. Katsotaan, missä vaiheessa ne vähän tulee vähän enemmän esiin. Tässä kaikki. Jatko.